LHKK onnistumisten podcast. Tervetuloa Lounais-Hämeen koulutuskuntayhtymän onnistumisten podcastiin. Meillä on täällä tänään teemana markkinoinnin ja viestinnän tehostaminen. Eli taustallahan tässä on, että tuossa toukokuussa 2024 tulee sitten julkaisua vuoden 2023 onnistumisista. Ja sehän on tärkeää tehdä niitä onnistumisia näkyväksi ja juhlia niitä ja yhtä lailla sitten parantaakin niitä, ottaa seuraavia askeleita. Nämä onnistumistarinat on kerätty tuossa helmikuussa 2024 ja toki jos siellä joku kuulija on LHKKsta, niin vielä ehtii toki mailiin sutasta myös vielä täydentävää onnistumiskertomusta. Meillä on tänään mukana Joona Haatainen, Trootin perustaja, toimitusjohtaja, strategi. Sä oot toiminut markkinoinnin parissa jo yli 10 vuotta. Kerroksä vähän lyhyesti, minkälaista silmälaseen nyt kun sä katsot vähän sieltä niin kuin ehkä kauemmalla perspektiivillä näitä asioita, niin mitä te oikein teette? No joo, kiva olla täällä, mutta tosiaan on some- ja vaikuttajamarkkinointi erikoistunut luova toimisto ja tosiaan tuosta 10 vuotta tullut aiheen parissa työskenneltyä, mutta erityisesti täällä niin kuin nuoren kohderyhmän ja sosiaalisen median parissa tehdään paljon strategioita ja sisällöntuotantoa ja kampanjoita ja muuta. Mutta erityisesti tällaista modernia markkinointiviestintää. Ja tosiaan valtakunnallisten ja kotimaisten ja kansainvälisten brändien kanssa. Mutta hyvin laidasta laitaan. Itsellä itse asiassa mielenkiintoinen tausta, että on ensimmäinen koulutus on käyty ammattikoulussa, että sähkö- ja automaatio kunnossa pito asentaa, mutta sieltä sitten on aika nopeasti hippasin, että tuo markkinointi ehkä se oma juttu, mutta kyllähän tuli tehtyä töitäkin siellä ammattikoulumaailmassa ennen sitten näitä tällaisia korkeakouluopintoja, että kyllä sitä on paljon hyötyä, mutta sinänsä mielenkiintoinen aihe. Joo, ootko muuten tehnyt julkiselle tai tämmöiselle, mitä sanoisi, koulutusorganisaatiolle? Jonkun verran ollaan tehty erityiskorkeakouluja ja tämän tyyppisten sitten kanssa yhteistyötä. Tunnet sieltäkin kenttää? Joo, kyllä. Hyvä, hienoa kun olet mukana. Ja sitten toisena, voisiko sanoa panelistina, sä oot jo vakiopanelisti, eikö niin? Sami Koljonen sieltä Forssan-lehden toimittaja, moikka. Niin kai, joo, kiitos, moikka vaan. No mitä herrat, te olette tutustunut päiviä ja öitä, lukeneet ja tutustuneet onnistumiskertomuksiin. Mikä teille sieltä ottaa silmään, minkä haluatte ensimmäisenä nostaa semmoisena niin kuin havaintona, huomiona näistä? Aloittaako Sami vaikka? Joo, jos niin kuin omasta näkökulmasta ehkä tietysti niin kuin tavallaan seudun yritysten ja kuntien ja yhteisöjenkin kannalta, niin ehkä päällimmäisenä mulle jäi mieleen niitä uudet verkkosivut, joita mä olen vanhoja ja uusia läräillyt töiden vuoksi enemmän ja vähemmän, niin täytyy sanoa, että on siis jotenkin paljon selkeämpää nyt, kun sen LHKK-sivun alle on tehty noin niin kuin omat alasivut Faille ja Faktialle ja Fokka-säätiölle, kun aiemmin se oli yhden osoitteen alla se koko tosi laaja setti, niin se oli välillä vähän tavallaan vaikea navigoida, kun haki jotain tiettyä tietoa, esimerkiksi sit vaikka pelkästään Faihin liittyen, niin siellä on tietysti kuitenkin edelleen yhä kumminkin se kaikki sama tieto, mikä siellä ennenkin on ollut, mikä on, niin kuin, mitä on tarvinnut, niin sitten se on vaan ehkä helpommin löydettävissä nyt tai niin kuin selkeämmin navigoitavissa. Ja sitten kyllä mä niin kuin muistan, kun seudulle ulkopuolelta tulin, Forssan seudut kotoisin, niin kun tänne tulin, niin kyllähän se sitten jonkin verran aikaa kesti ennen kuin hahmoti tavallaan, että mikä ero nyt sitten on, niin kuin, mikä on Forssan ammatti-instituutti ja mikä on Lounais-Hämeen koulutuskuntayhtymä ja mikä on Faktia, niin ehkä tavallaan tämä, sitten kun ne on siellä sivuilla vielä erikseen, niin sitä kautta se on ehkä selkeämpi niin kuin löytää sitä tietoa, että ne on tosiaan eri, tavallaan niin kuin samaa, mutta kumminkin eri. Ehkä tätä tietysti voi vielä viestinnässä kirkastaa entisestään, siis tavallaan heti kun käyttää, joka ei tiedä hölkäsen pölöstä, että mikä on Faktia tai LHKK, niin olisi heti sellainen tiivistys siinä alussa, että nyt siinä on niin kuin ihan hyvä markkinoinnillisia lauseita siinä, mutta ehkä se kärki voisi olla sillain konkreettisempi vielä.
niin kuin semmoinen ajatus tuli vaan mieleen. Yleisesti ottaen kuitenkin siis nuo uudet sivut on mun mielestä niin kuin nykyaikaiset ja aika simppelit ja selkeät teknisesti ainakin niin kuin onnistumistarinan perusteella nykyään tarpeet vastaavat esimerkiksi tuon hakukoneoptimointeineen sun muut, niin kyllä siis tykkään noista uusista sivuista tosi paljon. Mites tuo visuaalisuus? Sano vaan joo. Nyt alueen ulkopuolisena, niin sinänsä oli ilahduttavaa just toi, mitä mainitsitkin, että nopeasti saisi sen kokonaiskuvan, että mitä kaikkea tarjotaan. Että monesti tällaiset koulutuskokonaisuudet on aika haastava hahmottaa, mutta tosiaan oli hyvin jaoteltu, mutta se oli sama huomio oli itsellä, että ehkä vielä just tuo avaus, että mikä on LHKK ja Forssan ammatti-instituutti ja faktia, niin tavallaan yksittäisillä muutamilla lauseilla heti tuohon alkuun, niin ehkä voisi sitten avata, ettei välttämättä laiska käyttäjäksi aina lähteä sukeltamaan sitten saman tien kauhean syvälle sitten tekstiä sisällön pariin, mutta helppo oli hahmottaa kyllä tuo kokonaiskuva. Tietysti siis ymmärrän tietysti, että faktia tekee niin kuin vaikka ja mitä, että tietysti sen tiivistäminen johonkin yhteen virkkeeseen, niin ymmärrän, että se voi olla vaikeaa. Sähän tiivistit ja vaikka ja mitä, mutta auttaako se käyttäjä? Niin. Mutta kyllähän toi kokonaisplussan puolelle menee ehdottomasti, että saa hyvin hahmotettua kokonaisuuden. Hauska kuulla myös muutenkin Samilta, sit kanssa vielä kun olet kuitenkin edellisiä nähnyt, niin sä oot tavallaan nähnyt sit niitä askelia jo mitä on otettu. Ja toki itse on vaikea sanoa, kun huomaan itse jo pyörineeni siellä aika paljon. Tavallaan sen niin kuin ensisilmäyksen menettää aika sitten nopeasti, sitten, kun paljon kanssa pyörii. Mutta mä keskeytin sut, sulla on joku kysymys siinä käynnissä, niin rupesin täältä keulimaan. Ei, ihan vapaasti saa. Mä kyllä iloisesti myös taisin unohtaa sen kysymyksen. No, mitäs toi brändi? Siitä oli. Sami, sä oot nähnyt siellä ihmisiä Prisman tuulikaapeissa kantamassa logoa ylpeydellä. Joo, tai ainakin siis tulkitsit sen ylpeydellä. Niin, kyllä mä siis tykkään tosi paljon siitä tavalla, että tavallaan tuossa, mikä nousi noissa tarinoissa esiin, on se, että se markkinointi on tavallaan niin kuin hyvin yhteisöllistä, että jossain tarinassa todettiinkin, että jokainen meistä on firmamme kävelevä käyntikortti, niin se on tietysti totta, että etenkin kun niin kuin brändi on hyvällä tavalla siis tuotteistettu esimerkiksi niin kuin huppareiden ja sit laserleikkurilla tehtävien tuotteiden kautta, niin huppareista tosiaan näin sunnuntai-iltana kävin Prismassa ruokaostoksilla, niin kiinnitin huomiota, että siellä oli semmoisia ehkä 15-16-vuotiaat nuoria, joilla oli tyylikäs fine huppari päällä, että jos niin kuin opiskelijat pitää näitä koulun brändituotteita sellaisena tuotteina, että ne kantaa niitä ylpeydellä myös vapaa-ajalla, niin mikä sen parempaa mainos tietysti koululle. Et silloin asioita tehdään hyvin siellä oppilaitoksessa. Kyllä. Mä ehkä itse lisäyksenä, niin oli kyllä ihan just tuo hyvä esimerkki ja kiinnostavia niin kuin käytännöllisiä toimenpiteitä, millä sitten jalkautetaan sitä brändiä, että oivallettu se, että markkinoitetaan brändirakennus ei ole vain mainontaa, että hyvin ihmisen kokoisia myös niin kuin toimenpiteitä ja kuitenkin se on tärkeää, että se brändikin rakentuu jokaisesta kohtaamista sitten eri kohderyhmien sidosryhmien kanssa, että just tuollaisten niin kuin käytännön juttujen kautta sitten syntyy todeksi, eikä vaan silleen, että jossain omassa markkinoinnin poterossa sitten pähkäillään niitä toimenpiteitä ja näin, että hienosti saatu sitä jalkautua. Toinen oli myös se, että ollaan otettu mukaan koko porukka, että ehkä monesti kun tällaista isoa merkittävää brändiuudistusta käydään läpi, niin se halutaan pitää kynsiä hampaan kiinni sitä, että jokainen ulostulo on nyt tarkoin tämän brändiohjeistuksen mukainen, että ollaan uskallettu ja annettu tilaa myös sitten omalle niin kuin väelle viestiä ja varmasti sitä kautta sitten saadaan rohkeasti ja nopeammin myös ikään kuin jalkautettua sitä, että varmasti toki aiheuttaa käytännössä sitten pieniä arjen haasteita, että jos joku nyt sujauttaa vähän väärässä muodossa sitten sinne johonkin PDF-dokumenttiin sitten sen logon, tai väärällä väritaustalla, mutta varmaan niistä sitten osataan oppia niistä sitten pienistä arjen tilanteista. Niin, eikä se, en mä tiedä, onko se sillä vastaanottajalle merkitseekö niin hänelle se, mikä, että onko niinku oikea väri siinä niinku PowerPointin taustalla. Siitä voi olla montaa mieltä ja näin, mutta ehkä se kiinnostaa, että mikä se niinku markkinoinnin vaikka organisaation rooli, että onko se toimiko tällaisen sitten fasilitaattorina ja antaa niinku työkaluja ja valmennusta toimia tulevaisuudessa niin, että myös muut pystyy niinku osallistumaan, että varsinkin kun puhutaan tällaista
somesta tai digitaalisesta mediasta, niin kuka vaan voi kirjoittaa tekstiä tai julkaista kuvia tai muuta, niin varmaan muuttaa myös sitä, että mikä on markkinointitiimin rooli sitten tällaisessa uudessa isossa organisaatiossa. Sellainen ehkä pohdintana, että olisi kiinnostavaa kuulla, että mitä käytännössä se sitten arki siellä sitten sujuu, kun tämä iso uudistus on käyty läpi. Niin, ja tämmöisessä just, kun ne ei varmaan näinkään isossa, kun ne ei niin hetkessä kaikki sujahda, vaikka olisi kuinka hyvät ohjeet kanssa. Kyllä, ihmiset on kanssa välillä. Vuosikausia menee, että siinä kohtaa kun alkaa tuntumaan jo, että nyt puhutaan liikaa samasta, niin siinä kohtaa aletaan vasta pikkuhiljaa päästä siihen pisteeseen, että joku alkaa hiffaamaan. Että kyllä ilmeisesti isoissakin yrityksissä niin aikaa vie. Meilläkin taitaa olla yksi ihan perustajakonsulteista, ja silloin vieläkin, sillä on nyt semmoinen, niin kuin, mitä 13-14 vuotta sanottu, että voisiko se vaihtaa tuon logon, joka on päivitetty 12 vuotta sitten jo noihin matskuihin. Nyt vissiin joku kaappasi sen PowerPoint-slide-pohjamatskut ja yritti saada sen aikaiseksi. Tuo laserleikkuri on sillä lailla hauska. Tuliko se siitä tarinasta läpi se semmoinen, tai no vähän just tätä liipaten, mistä puhuitte äsken tämmöinen, mutta siellä on kun miettii, että siellä korva ja kaikkea, se oli hauska, kun olin siellä paikan päällä, että ne lähdettiin niin kuin ihmiset jo repi hihasta, että koska mä saan ne, ja tavallaan, että se on niin kuin omana tuotantona. Tavallaan itsekin ajattelin sen vähän niin kuin alustana, mikä niin kuin mahdollistaa, että kuka tahansa, kenellä on ideoita, niin pystyy sitten brändin mukaan lähteä tekemään oman näköistä juttuansa, niin lähinnä tuliko se tuosta tällainen niin kuin lukijalle, kun ette ollut paikan päällä sitä kuulemassa, niin tavallaan niin kuin, se ajatus siinä, varmaan se yhteisöllisyys kanssa siinä ja niin kuin lupa tehdä. Kyllä se ja just se sellainen, että omaksuttu kyllä uusi brändi ja innostuttu siitä ja lähdetty käytännössä sitten tekemään ja toteuttamaan, että varmasti hyvä esimerkki siitä, että on onnistunut uudistus takana, että oma väki on innostunut ja sillähän se sitten hyvä fiilis ja into leviää myös muualle organisaatioon. Niin ja sitten kun on niinku tavallaan hyviä ideoita, niin ei tarvitse välttämättä katsoa aina niinku jotain tiimirajoja tai sitä, että ei tämä nyt ole mun homma, niin kuin tämäkin oli nimenomaan, lähti resurssointitiimin niinku suunnittelijalta ajatus tästä laserleikkurista, niin sitten kun hyvä idea tulee, niin kyllä se kannattaa ääneen sanoa ja sitten ottaa yhteyttä ihmisiin, niin tämä oli tosi hieno niinku ajatus. Ja missä siellä on? Joo, sano vaan Jon. Niin oli sanomassa vaan, että joka tuo niin tiimi yhteen. Kyllä. Itse jo rupeaa miettimään, että missä se laserleikkuri pääsisi ajamaan. Että kuulostaa just konkreettiselta asialta, mutta hyvä esimerkki. Ja toki toinen porukkaa yhteen tuollaiset konkreettiset niin kuin asiat ja fyysiset niin kuin kohtaamiset ja teot. Joo. Ja siinäkin, ja vähän miten nämäkin strategiset painopisteet niin liittyy toisiinsa siellä kanssa, että koko tiimiorganisaatio, tiimimalli, että mitä se mahdollistaa, että sitäkin käytiin sitten johtotiimissä pitchaamassa, mutta tavallaan sekin ajatus, että sinne niin kuin jopa toivotaan niitä ehdotuksia ja ajatuksia, miten asioita tehdään paremmin eri lailla tai muuta, ja sitten äkkiä vaan puumerkkiä päälle, kun on hyvä juttu ja tekemään, niin kuin, se on ollut hyvä huomata. Miten Sami, onko nuo tapahtumat näkynyt, miten sulle? On tietysti siis etenkin niin kuin Forssan messut ja Tule tekijäksi koulutustapahtuma, mitkä täällä paikan päällä järjestetään, niin on itse asiassa tämänkin vuoden Tule tekijäksi tapahtumasta tein Forssan lehteen ennakkojuttuukin ja siinä virtaverkosto, joka siinä on taustalla, osittain heidän kanssa juttua tehtiin, niin oli sillä lailla hauska, kun he on joka vuosi niin siis tavallaan tosi innostuneet ja tosi ylpeitä siitä tapahtumasta, että se on aina kiva käydä tekemään se juttu, kun tietää, että tulee on semmoinen positiivinen fiilis aina ja että se on tosi tärkeä tapahtuma tällä seudulla. Ja sitten mun mielestä tuossa oli tapahtumista semmoinen huomio, että jotenkin se, että kun siinä oli, että LHK oli esillä 24 eri tapahtumassa vuonna 2023, niin se on mun mielestä sillain tosi iso määrä, kun ei ole mikä tapahtumaorganisaatio, niin se ei ole mikään itseisarvo
niin kuin tavallaan tapahtumissa oleminen, että on ihan niin kuin laskennallisesti niin kuin joka toinen viikko jossain tapahtumassa, ja sitten kun ottaa kesäkauden, jolloin todennäköisesti ei ihan hirveästi olla niin kuin missään esillä, niin se on aika paljon tapahtumia, mikä on tietysti hienoa, ja sitten siinä oli just se, että kuhunkin tapahtumaan laaditaan agenda ja asetetaan tavoitteet, että ei vaan mennä niin kuin, laiteta niin kuin rollappeja pystyyn ja pöytään, vaan niin kuin ihan oikeasti joku tavoite aina siellä. Toihan totta siihen itse asiassa nyt kun sanoit kanssa itse jotenkin, että se on niin kuin systemaattista, strategista, sillä on joku tavoite, mihin ollaan tyytyväisiä, kun tämä on loppu ja mitä tällä tavoitellaan. Joo, hyvä huomio. No mitäs herrat sanotte, kun tuommoisia askeleita eteenpäin jossakin näissä tekemisissä tai ihan tähän niin kuin teemaan liittyen? Uskon, että Joonalla tulee varmaan niin kuin kikkapussista heti 5 usual suspectia heti varmaan mieleen. Toki 3 pointtia. Niin kuin 3 pointtia. Toki niin kuin tietämättä varmaankaan aina tehdäänkö sitä jo, mutta niin kuin varmaan kun sä oot nähnyt alaa kuitenkin ja teet niin kuin, mihin se suunta menee. Sanoit itsekin nuoret, täällä on paljon niin kuin nuorta väkeä ja sitten samalla aikaan on se niin kuin yritys ja kyllä, alueen menestymisen näkökulma. No joo, kyllä mä ehkä noista teosta vielä hienoja tekoja ja näin pohdin vielä, että miten sitten toi niin kuin opiskelija näkökulma esimerkiksi, siellä on kuitenkin valtavasti porukkaa, että miten heidät saisi sitten vielä osallistettua mukaan tuohon markkinointiin ja kertomaan tarinoita, että se on kuitenkin se, toki niin kuin varmasti opiskelijoita on monenikäisiä ja palveluita erinäköisiä, mutta että kun puhutaan nuorista, niin tuonne someen ja TikTokia ja muualle tuottavat sisältöä, mutta saataisiin valjastettua myös heidän omat verkostonsa sitten niin kuin myös mukaan tähän brändin jalkauttamiseen. Ja erityisesti nyt, kun on tämä keskustelu, että vaikka ammatillinen koulutus versus lukio niin kuin asetelma, miten saadaan nuoria niin kuin arvostaa ammattikoulua ja tätä maailmaa, niin varmasti se tärkeä on sitten tällainen niin kuin vertaisten suosittelu ja että miten saadaan nuorille tuotua sitä viestiä niin kuin perille, että mä uskon, että se on kuitenkin erityisesti nuorissa korostuu, että uskotaan tosi paljon se, mitä se vertainen on mieltä ja muut nuoret, niin jotenkin sen viestin valjastamista sitten että niin kuin some ja muiden kautta, ja ihan yhtä lailla näiden tapahtumien kautta, että muistan itsekin silloin ammattikoulussa niin markkinointia silloin kiinnosti, niin kävi sitten rekrytoimassa nuorisen sähköalalle ja kierteli peruskouluja ja muita läpi, mutta kyllä sillä on niin kuin vaikutusta, että sitten ne ikään kuin siellä opiskelevat, niin saadaan valjastettua sen viestin viemiseen, että kuitenkin sitten on varmasti sellaista aitoa samaistuttavaa kerrontaa sitten sitä kautta tarjolla, mutta tuollaista niin näkökulmaa mietin, että olisi mahtava vielä saada sitä valjastettua. On varmaan asia kerrallaan ja on siinä eka homma saada se oma henkilöstö ja muu valjastettua niin muutokseen mukaan, niin tästä on ehkä hyvä jatkaa. Niin siinä on aika valtava massakin, kun miettii niitä, jos kyllä, vaikka vaan 2% tekisi tai jotain niin kuin tällaista. Ja varmaan just toi, niin kuin miten sanoit, että ihminen, jos ei nyt omalla nimellään, mutta omalla nicknameillään tai jotenkin, että tulee se sellainen, onko se sitten, mitä ne sitten tämän ajan jutut on, liittyykö se aitouteen tai jos viettii siihen viestiin, voisi kuvitella, että nuoret on aina näkee aika helposti sitten taas semmoisen niin kuin, tai ihminen yleensäkin, että tämä ei ole ihan nyt niin kuin kosher. Niin ja kyllä se kaikkeen nykyään niin kuin toimii, mutta että toinen myös, että noin niin kuin, että tietenkin olisi opiskelupuoli, mutta sitten tavallaan noin yhteistyöt on työelämän kanssa, että paljon niin kuin kuitenkin LinkedInissä ja muualla kulutetaan noita niin kuin työelämätarinoita ja sisältöjä ja halutaan niin kuin myös siellä sitten sellaisia onnistumiskokemuksia lukea ja nähdä niin eri muodoissa, niin se on myös varmasti sellainen, mikä sitten vaan tuo myös konkreettisesti esiin sen niin kuin työn sitten siellä alueella yritysten kanssa. Mutta hyvä startti ja hyvä alku ja varmasti on jo roadmapilla sitten monenlaista tekemistä jo työstössä. Mitäs Sami? Mä osittain vähän niin kuin sama, mutta vähän eri näkökulmassa, että tavallaan siihen, kun hirveä määrä nuoria siellä kumminkin niin kuin mukana ja siellä on varmasti hirveä määrä myös tavallaan ideoita ja erilaisia aloja, niin näihin
niin kuin erilaisiin brändituotteisiinkin liittyen, niin ei tarvitse olla välttämättä somekaan, mutta niitä aloja niin runsaasti, niin sieltähän voi ammentaa ihan mitä vaan, ja sitä on tietysti tehtykin, että tuossa on mainittu tuotteista on sormusta ja kännykkätelinettä ja on leipää ja kirjanmerkkiä ja sun muuta, mutta sillä että just se, että ei pidä unohtaa, että se niin kuin, talo on täynnä nuoria, joilla on ihan hirveästi ideoita, että mä ymmärrän, että niitä voi olla tietysti voi olla välillä vaikea saada kaivettua esiin niitä ideoita sieltä, vaan ettei tavallaan niin kuin välttämättä nuorista helposti, ne ei itse lähde niitä kertoa, jos ei tavallaan niin kuin oikealla tavalla kannusta ja niin kuin maanittelen sitä ideoita esiin, mutta sitten kun niitä tavalla ideoita tulee, niin sitten niihin pitäisi suhtautua sillä avoimesti ja kannustavasti, että kyllä se niin kuin just nimenomaan se kaikessa se niin kuin just se vertaisten ääni niin on tosi tärkeää. Kun saa se oma idean vietyä vielä käytäntöön, niin se voi olla aika makea fiilis. Kyllä. Näkee, että muut kiinnostuu, mutta varmasti tuo myös sitä yhteenkuuluvuuden tunnetta. Toi oli kyllä mikä itselle otti vielä Sami, mitä kun sanot, että kuinka monta alaa ja tavallaan osaamista ja kuinka monta tarinaa, niin monta kuin on ihmistä. Ja tavallaan kyllä niin kuin, onko jopa niin kuin runsauden pulaa, kun lähtee niin kuin tekemään. Mä olin ainakin itse, kun siellä kiersin tarinoita jo keräämässä, huomasin välillä, että vaan jäin jonnekin sinne savipuolelle jututtaa ihmisiä ja innossani kuvaamaan oli niin kaunis valo, semmoinen vähän kuin studiotila siellä ja sitten huomioon, ei hitsi, kellohan on jo näin paljon, nyt pitääkin mennä eteenpäin, mutta niin jotenkin innoissani kiinnostuneena, että mitä kaikkea siellä niin kuin oikeasti tehdään, mitä kaikkea voi tehdä, niin kuin, mitä niitä mahdollisuuksia on. Ja sitten toki niin kuin jäin niin kuin sit vielä miettimään, tuleeko teille vielä niin kuin tuohon, jos miettii sitä niin kuin yritysnäkökulmaa, että siellä on niin kuin, miten vielä ehkä niin kuin panostaa tai tehostaa siihen. Me kuultiin kyllä tuolta Teemulta niin kuin Forssan yrittäjien puheenjohtajalta, joka sanoi, että se yhteistyö on mutkatonta, ettei siis sillain, että sieltä olisi tullut pyyhkeitä, mutta jotenkin se on ainakin asioita, mitä itse niin kuin mietin, että näyttäytyisi just semmoisena ratkaisujen paikkana. Meillä on teille tekijöitä, jos vaan tarvetta on. Ja just, että on niin kuin semmoinen sopivan etukenoinen tyyppiä meiltä niin kuin löytyy täältä. Niin kyllä se varmasti jos saitte kiinni kysymyksen tästä. Niin kyllä se varmasti on semmoinen, niin kuin, semmoinen viesti, mitä kannattaa tuoda esille ja miettiä, että miten se viestin saa esille, että hirveä määrä tekijöitä ja niin kuin osaavaa väkeä talossa, niin ilman muuta ne yritysyhteistyöt, mitä onkin tehty tosi paljon, niin kannattaa jotenkin tavallaan siinä brändityössä tuoda esille, että ollaan niin kuin tavallaan seudullinen toimija myös. Ollaan niin kuin toki siis faktia tekee etenkin ympäri maata, mutta etenkin FAI niin on ja toi Fokka-säätiö on molemmat tosi tärkeitä niin kuin paikallisesti ja on faktiakin niin kuin siis tärkeä paikallisesti myös, mutta et tuoda tavallaan sitä viestiä esiin, niin kuin, että ollaan myös niin kuin seudullinen toimija eikä vaan niin kuin toimija, joka toimii seudulla. Se on hienosti sanottu. Seudullinen toimija eikä vaan toimija, joka toimii seudulla. Ja sitten samaan aikaan toki vielä sit sisäinen, jos miettii ihan vaan niinku viestintää organisaation niinku kasvaessa, niin varmasti se tiimimäinen tekeminen kannustaa, että pystytään perustamaan, kun tulee joku keissi, niin pystytään perustaa sille tiimiä ja sitten varmasti tieto liikkuu jo paremmin. Niin ja just ollaan aika paljon nyt puhuttu niin kuin ulkoisesta viestinnästä, mutta ehkä tuossa kaikessa niin kuin se sisäinen viestintä on myös tosi tärkeässä roolissa se, että just kannustetaan siihen niin kuin ideoiden tuomiseen ja se, että mitkä on ne polut, jos tulee joku idea, on se markkinointi tai mihin tahansa, niin että mitkä on ne polut, mitä kautta sitä viestii niin kuin opiskelija tai jonkun tiimin jäsen, niin lähtee viemään eteenpäin. Ja miten jos niin kuin haluakin tehdä jonkun yritysyhteistyön, niin mitkä on ne polut, niin se on just semmoista varmasti, mikä niin kuin sisäisessä viestinnässä kannattaa korostaa. Mitäs Joona, tuleeko sulla vielä semmoisia, niin kuin, tai totta kai tulee semmoisia niin kuin lopun kannustavia sanoja nyt tuonne kuulijoille, tietämättä tietysti kuka on kuulija, mutta jos miettii, että erityisesti nyt niin kuin LHKK:n suuntaan, niin mitä kannustavaa sanoisit vielä tähän loppuun? Niin, no varmasti justiinsa tuollaisia konkreettisia keissejä ja esimerkkejä, niin
kannattaa jatkaa. Että hyvin just mitä aluksi sanoin, oivallettu, että markkinointia ei ole vain sitä mainontaa tai viestintää, vaan just niitä konkreettisia tekoja, niin niitä vaan lisää. Ja just toi vaikka yritystenkin kanssa, niin mietit, että mitä voisiko siellä olisi yhteisiä tilaisuuksia kohta ottaa sitten näitä vielä enemmän yrityksiä hakea sieltä ideoita sitten, että mitä voisi yhdessä kehittää ja tuoda niitä opiskelijoita myös sinne suuntaan esille. Mutta monenlaista. Ja varmaan saada yritykset itse tekemään sitten taas sitä myös sitten taas omissa kanavissaan näkevästi. Tämä on vähän tämmöinen ketjureaktio, että tavallaan niin kuin nostaa niin kuin aina toisia ja yhteistyötä niin kuin esiin. Jep. Mites Sami? Saa yrityksiä myös se oma-aloitteisuuteen sitten. Että ei aina tarvinnut sinne hänessä ehdottelemasta myymässä, niin, mutta varmasti näin jo toimitaankin. No mä lopussa vähän toista ehkä itteeni, kun tästä samasta puhuin ja tietysti tuossa niin yritysyhteistyöteemaan liittyen, niin siis tärkeintä on vaan pitää meteliä siitä kaikesta hyvästä, niin kuin, niin kuin nämäkin onnistumistarinat, mitkä tässä nousee esille, niin enemmän vaan meteliä, että somekanavat ja uudet nettisivut ja lehdistötiedotteet, liikkuvaa kuvaa ja ehkä semmoista niin kuin fiilis palaa sitten sieltä paikan päältä vaan heti, missä sitten ollaankaan. Et totta kai siis mistä puhuttiin, niin ymmärrän, että on iso talo ja paljon väkeä ja tavallaan on niinku, tekijöillä on resurssit on rajalliset ja sitten aina on niinku NS-oikeat työt, mitkä pitää tehdä. Et en ole omat ydintehtävät aina hoidettaa, mutta ehkä tämä niinku, yksi onnistuminen, tämä markkinointi-ameba, jossa kaikki tekee yhdessä, niin se voi tuoda hienoja tuloksia sitä kautta, että kun sen saa tavallaan niin kuin juurrutettua sen, että kun ollaan jossain tilaisuudessa paikalla tai on joku hieno onnistuminen opiskelijalla tai yritysyhteistyössä tai missä tahansa, niin sitten se tuodaan vaan niin kuin heti saman tien esille, ei tarvitse odottaa seuraavaa vuotta tavallaan niin kuin, että kootaan kaikki vuoden onnistumiset samaan pakettiin, vaan ei muuta kuin heti vaan ja sitten kerätään sitten niin kuin sieltä kautta ne yhteen lopuksi. Kyllä ja varmaan markkinoinnissa niin tukee sitten noita, että se ei välttämättä se markkinointia tai viestintää ennen tehnyt, niin voi olla, vaikka se on se substanssiosaaminen siellä kunnossa, niin mitä markkinointiviestintä voi sitten tukea sitten koulutukseen ja muun kautta sitten vaikka tiimeen, että miten voisi oma-aloitteisesti viestintä tehdä ja mitkä on ne yhteiset pelisäännöt ja niin edelleen, mutta ehkä se ja myös se opiskelijan näkökulma, että monesti halutaan aika tarkkoja siitä, mitä siellä sitten julkaistaan, niin siinä on myös yhtä lailla iso voimavara saada ne nuoret mukaan sitten siihen viestintään. Mutta hyvissä kantimissa samaan malliin. Hyvä. Kiitoksia herrat keskustelusta ja seuraavaan jaksoon. Kiitos. Kiitos. LHKK, onnistumisten podcast.